No moro! Tämä olisi tämmöinen video. Eli liittyen siihen suunnanvaihtokytkennän toteuttamiseen, niin oli semmoinen juttu, että toi lämpörillä, mikä tässä on tuolla, niin se katkaisee sitten siitä ohjausvirtapiiristä jännitteen, jos moottorille menevä virta on sitten liian iso. No, tässä mulla on tää itse toi kytkentä tässä toiminnassa. Tosta painetaan näin tuolla vasemmalle päin. Tosta pysähtyy. Se pitää odottaa vähän aikaa tuolla, että se pysähtyy toi moottori. Nyt tosta oikealle päin. Homma niin kuin toimii. Ja sehän nyt oli näin, että nyt sitten toi moottori, mikä mulla tässä on, niin sen nimellisvirta oli tossa 0,65. Missä näkyy tossa toi arvo, mikä tossa on tuolla, toi 0,65 näkyy tossa, niin mitattaessa juuri tämän kolmivaiheen moottorin virtaa, nyt kun siinä ei ole mitään, siis tässä ei ole mitään kiinni täällä, se on vaan tuonne, tässä näin irtonainen tuolla, niin sen virta oli 0,4, niin se sit ei laukaisi lainkaan tota lämpörillettä, vaan se pitää nyt tässä itse testailla. No, tehdään tossa se toi testaushomma tähän. Ja mulla on sitten vielä semmonen yksi toinen lämpörillä, missä se toi asteikko on niinku isompi, niinku pienemmästä isompaan, tai pienempään ainakin se on, jos sillä se toimisi se laukaisu. No, näissä lämpörillä tossa on nyt sitten tässä mallissa, on tuolla toi stoppipainike, tuolla, näin, tossa, sekä tommonen testivipu tuolla. Niin tutkitaan, miten ne toimii. Ja sitten eli saadaanko me sitten niitä tuossa painamalla tai siirtämällä moottori sammumaan ja myös se häiriövalo sitten syttymään. Sitten tässä muuta on vielä toi, että toi resetti, mikä tuossa on, niin tuossa on automaatti ja manuaali. Ja se on tuossa niinku manuaaliasennossa tällainen niinku defaulttina, mikä se on tavallisesti tässä näin. Niin mä luulisin näin, että sen tosta saa niinku menemään näin, että tosta painaa sen pohjaan ja kääntää sen tollain myötäpäivään, niin se jää tonne pohjaan ja tonne automaattiasentoon. Niin se on varmaan semmonen toiminto, että se moottori lähtee sitten uudestaan siinä päälle, sit kun tämä on niinku jäähtynyt toi itse lämpörillä. Sitten niin on täysin normaali juttu, että sähköllä ammattihenkilöt, niin kuin vaikka minä, tekee töitä siten, että täällä sähköt on päällä ja tämä kansi tästä on irti. Mä tiedän sen, että, tuolla kuitenkin on omalla tavallaan kosketeltavissa jännitteinen osa, mutta kun mä en siihen koske, mä tiedän se itse. Jos mun tarvii sinne joku laittaa tämmönen näin, vaikka tällä mä kohta painan tosta on stoppinappulan tai teen tuolla, niin pitää olla sit asianmukaiset laitteet tässä. Tämäkin tässä on jännetyökalu. Ja tässä nyt sitten oli kaksi tuommoista vaihtoehtoa nyt tässä, eli on toi stoppipainike, mikä on tossa, sekä se testipainike, mikä tossa nyt on täällä. Niin tutkitaan tossa molemmat, ja mitä sitten käy. Tosta kone käyntiin, vasemmalle päin lähti, kone lähti pyörimään tuolta. Mä tässä nyt sitten teen näin, ja otan tosta, mä painan tää stoppinappula tästä. Okei, eli nyt se vaan pysäytti sitten sen. Eli se luultavasti oli niinku sama ilmiö, kun vaan painaisi niinku tästä sen pois. Okei, se oli semmonen. Eli siinä kohtaa näköjään sitten ei testaantunut tämä lämpörilleen toiminta. Ja häiriövalo tässä kohtaa vielä ei syttynyt. Okei, pistän tosta sitten käyntiin uudestaan. Tosta vaikka sitten oikealle päin. Ja sitten mä nyt teen tästä näin, että mä menen tästä tänne. Näin ja tuolta nyt sitten toi testi vivusta nyt sitten tästä laitan sen näin täältä. Okei, noin. Häiriövalo syttyi. Tuossa häiriövalo syttyi tuolla ja kone pysähtyi. Eli tämä sitten meinasi näin, että nyt sitten lämpörille tässä on lauennut joku hihna, joku kone, joku vaan ei pyöri tuolla. Niin ei lähde myöskään täältä enää käyntiin mikään. Okei, elikkä
lämpörille pitää kuitata, on semmoinen sanonta, että lämpörilleen kuittaus. Niin joskus joissakin näissä lämpörille hommissa on tässä kohtaa semmoinen niin kuin painike, missä on iso R-kirjain. Niin se tekee semmoisen homman, että se niin kuin painaa samalla niin kuin pieni semmoinen niin kuin varsi siinä, että se painaa ton R-pohjan tuolla. Ja se niin kuin sitten palaa, se painike sitten ylös. Eli periaatteessa näin, että jos tästä tekisi näin, niin mä tosta nyt sitten painan täällä, tosta näin, noin. Eli kävi näin, lämpörelle on kuitattu, tämä oli semmonen. Mä siis painoin tota pikku painike tossa. Toi. Se pohjaan ja se palautus sieltä niin uudestaan ylös, niin homma on tossa sitten niinku alkutilassa. Ja taas pystyy pyörittämään moottoria. Kyllä. Noin. Mä tahon vielä tästä näyttää tällain niinku tosi läheltä, että mitä mä sen tein. Elikkä mä tossa pistäsen tuolta koneen käyntiin vasemmalle tosta. Niin sit tässä kohtaa se on mulla tässä niinku täällä vieressä on mulla se toi valo, että se nyt pyörii vasemmalle se moottori. Ja painan tuosta sen stoppiin. Noin. Ei tässä yläpuolella ollut tää kontaktori tossa, mikä oli. Se lopetti vetämisen. Elikkä näin. Käyntiin. Elikkä tossa nähdään se juttu. Taas sama juttu. On semmonen sanonta, että rele vetää. Niin se on just toi. Se menee tonne sisälle ja pääsee sähkö läpi. Sit tosta painan sit samasta stoppinappulasta. Niin nyt se enää ei vedä, toi kontaktori. Noin. Noin. Sitten vielä toi testi vipu tuolla. Eli tosta kone vaikka sitten oikealle päin. Sitten mä otan tosta tonne ruuvari ja tosta mä sen vedän tonne. Noin. Eli nyt se testi, toi vipu tai toi, se jäi tonne niinku pohjaan, tonne suuntaan. Häiriövalon syttys. Ja nyt sitten tässä ei lähde enää käyntiin täältä millään painikkeella, vaan se pitää kuitata tosta painamalla. Näin. Okei, häiriövalo on sammunut ja moottori lähtee käyntiin uudestaan NYT. Nyt.